Mennäänkö leikki sit ruoan jälkeen jonnekin? Mennään, jaa. Oota, mä en tule juotavaa. Kun äiti oli tänään tuolla siellä toimistotöissä, niin siis ihan kauhea päivä, kun kaikki meni niin kuin tänään pieleen, mutta silti kyllä oli siis ihan niin kuin normaali päivä, niin tollasia äitillä on välillä tollasia päiviä, niin äiti tuu kattoo palikkatornia kohta. Mä juoksin sitten papereiden kanssa joka paikassa ja pommo sanoi, että oot sä tehnyt ne ja oot sä tehnyt nää ja ne ja nää ja ihan hirveä stressipäivä. Äiti tuu katsomaan sen. En varmaan tule! Älä keskeytä, tajut sä! Sä et voi niin vuotoa sinko, pikku kakara! Anteeksi, kun äiti oli vihainen. Lähdetäänkö nyt ruokkiin niitä oravia?